No niin, morjesta pöytään. Mulla olisi tässä 1,2 kiloa avoimman kurkkua. Kävin hakemassa tuota Askaisten kurkkumarkkinoilta ja nyt olisi tarkoitus tehdä maustekurkkua, valkosipulikurkkua. Eli pistän nämä viipaleiksi tällä mandoliinilla. Ja tehdään niistä sitten sellaista valkosipulikurkkua. Näin edetään. Mikä on sun lapsuus? Siinäpähän ne nyt ovat sitten kurkut viipaloituna purkeessa. Ja olisikohan tuossa nyt semmoinen 3 litraa, että hetkeksi aika riittää, kun näin tekee. Ja eikä tullut kalliiksi, nimittäin nämä kurkut maksoi 2 euroa ja muut tykötarpeet, niin ei ole varmaan kuin 50 senttiä siihen päälle. Eli mitähän tämä nyt sitten varmaan 2,5 euroa tulee maksamaan ja vähän vaivaa, mutta tämä on ihan kivaa. Kannattaa tehdä. No niin, eli kurkut on siinä nyt viipaloitu ja tässä mulla on sinapin siemeniä. Niitä nyt sitten. Noin. Sitten reilusti valkosipulia. Nämä nyt yritän jakaa jotenkin demokraattisesti näihin purkkeihin. Eli nämä on murskattu lyön lihanujolla ne murskaksi ja otin vähän kuoria pois ja niin poispäin, että tämmönen tapahtuma tässä oli, mitä en nyt viittinyt videoida, mutta siellä nyt sitten on valkosipulia. Sellainen näköjään vähän noita valkosipulin kuoriakin, mutta tuskin he nyt kuolee sentään. Joo. Ei muuta kuin jatketaan. Joo. Suolahan niihin tietysti pitää laittaa kaikkiin, että mitä siellä nyt näyttää siellä? Onko kuitenkin mukava ollut oleskella pöksällä? Noin. Myöskin sokeria laitetaan sinne. Ja sitten vielä tilliä. No se on muuten pääasia nyt, että saatte nauttia kotitalousvähennyksestä huolimatta siellä hienossa puitteissa ja olosuhteissa, että jotakin. Näin. Tästä huoleaiheesta 14 astetta. Heikkoa vai korkeasta pohjoisen? No niin, sitten viimeinen vaihe. Tässä on nyt sitten 1/4 etikkaa ja 3/4 kiehuvaa vettä ja sitähän nyt lisätään tänne nesteeksi. Päivän ylin lämpötila tänään 18-23, keski- ja pohjois-Lapissa 12-17 astetta. Päivän ylin huomenna koko alueella 12-17 Näin. Yön alin 7-11
sittenpä ei muuta kuin hölskyn kölskyn niiden kanssa, että se on se, ja purkit kiinni ja näin poispäin. No niin, ei se nestemäärä riittänyt sitten mihinkään, niin ei muuta kuin lisää samaa litkua, niin että nämä jäävät tuonne nestepinnan sisälle. Nyt ei muuta kuin uutta hylskyttelyä. No niin, siinähän sitä nyt sitten on. Valkosipuli kurkkua. Olisikohan tuossa lähes 3 litraa, tai nyt ilmeisesti ei ole ihan litran, mutta nämä on litran purkkeja. Näin se vaan helposti tulee tuota maustekurkkua ja tässä tapauksessa valkosipulikurkkua, että niin se on reippaasti valkosipulia. Ja nythän se siinä sitten kun tekeytyy, niin on nautittavissa viikon päästä. Moikka! Se soitti velipoika, että laita Veikkosella Mauri hänelle tuota lohisoppa, kun siellä olet vaatimattomasti maailman paras lohisopan tekijä, niin mehän kävin onkimassa lohen. Se ei tosi nyt näy tässä kuvissa vielä, kun tappavat sitä vielä tuolla takapihalla. Mehän joku Virosta sille tuota tappajankin, sen verran iso sattuu onken. Mutta nyt on nämä perunat, minä laitan tuonne katon normaalisti kattilhan ja miehän sitten kiehautan ne ja lohen erikseen, mutta se kuori jääpi, oikein hyvä tuo perunan kuori, mullahan jyrähti kerran, minä laitoin bioastiaan perunan kuoret ja jäipi vahingossa pihalla, niin minä kaanialla perutin yli, niin tuli sinne lättänä, no helvetti pizzahan, sitä tuli miehen myönnitä ampomaahan pizzona nykyään. 36 rekkaa lastia kuukaudessa lähtee ampumaan niitä pizzoja, niin ei se ole mikään, mutta kyllä me tällä kertaa nämä perunan kuoret, niin minä laitan bioastiaan. Biojätteisiin. Ei se ole kolajitella, se on päivän sanaa.